Loisi kalottaa. Loisi kalottaa. Jotenkin, että se 3D oikein niinku kalan näköistä jigiä, se ei niinku saanut minkään näköistä kuvaa vielä. Siinä on. Nyt on hyvä. Ai, onko hauki? Voi puhua. No, katkis vapa. Sen verran hyvän kokonaan. Hop. Ai. Nyt on hyvä. Taas tosta taas tästä teijät tänne mukaan. Siinä sehän näki hyvin, että se otti kiinni ja sen verran tiukalle meni ton vavan tosta niin että se sanoi itseensä irti. On täällä kyllä kalaa nostettukin tällä, vaan onneksi tää ei hinnalla niinku oo pilattu tää vapaa. Toi jysähti kyllä mukas. Tää on varmaan joku 7-4 ehkä kans. Nyt heitääs puhelin tänne heitääs se tuohon noin ja sitten ai saamari, vitsi kun vettä tuli tänne. Noin höllässä se on kiinni. Höllässä kiinni. On kyllä ihan komea kala. Katsotaan mitta. Mitta on 76,5. Ihan nätti. Sitten päästään kala pois. Noin, se lähti sinne uimaan.